huomenna paremmin. Voiko ylivoimaa opiskella yhdessä? Ylivoima on sen näköistä, kun se koko pelaaminen on. Että siis niin kuin, mikä meidän syöttönopeus on kuvuus oli siinä, tai se ratkaisuva halukkuus, niin eihän sitä ole. Se menee siihen samaan pakettiin. Se on aika paljon vaihdellut ketjuyppävammaa siinä aikaa. No voi sekin vaikuttaa siihen, mutta meidän täytyy huomioida, että meitä lähtee tästä koko kanssa 4 pelaajaa viikon kanssa pois, tai siis huomisen jälkeen pois, että siihenhän me ollaan tässä valmistauduttu ja tehty töitä, ja ei se niistä koostumuksista johdu, en mä osaa millään. Ja se on siitä, että miten me laitetaan sinne peliajalla valmiin. No voi miettiä, onko järkeä sitten 2 viikkoa ennen kisoja, että me kestää 2 viikkoa, mutta no sitä, se on sun homma spekuloida niitä ja mun homma on varmistaa se joukkue. Tässä on aika monta muuttuja tekemään. Mistä se henkisen viihdyttäminen, mistä se joukkue peliä tai jotain viime kotipeliin, että kauko on tuollaiset levänneet tai että kolmannessa erässä niin päätetään heti se 5-3 YV:n jälkeen, niin miksi semmoinen henkinen peliä? No en osaa sanoa, että se muakin ihmetyttää tällä hetkellä. Et oltiinhan me vaisuja, että kaikki sen näkee, että me oltiin vaisuja ja miksi me oltiin näin vaisuja. Ja sitä me tuolla äsken juteltiin yhdessä ja siihen meidän on löydettävä vastaus, että mistä se niin kuin johtuu. Että ei meidän kannata hakea niin kuin syyllisiä mistä ulkopuolelta, vaan siitä, että miksei me tänään niin kuin saatu iskua päälle. Että se on niin kuin, siinä on varmasti monta vaikuttavaa tekijää. Ja tätä me opiskellaan valitettavasti. Tänään tuli karu oppitunti siitä, että mitä se on. Hyökkäyksissä hyökkäjät ja aika usein yksin sen kiekon kanssa joutui pelaamaan 3 vastustajaa vastaan, niin mikä siinä oli se pelillinen syy? Lähtikö se sieltä avausten kautta vai? No, ei me hyökätty viisikkona, ei me niinku tultu. Me annettiin yksinäisiä kiekkoja siellä, me menetettiin hyökkäys sinisellä varmaan 15-20 kiekkoa niin toisessa edessä kuin kolmannessa kerrassa. Ei me pelattu niin kuin meidän pelisuunnitelma oli ja mitä me harjoitellaan. Et siis, mutta ne kaikki johtuu siitä, että sit se pelivalmius ja se tappaminen ei ollut sillä tasolla, että on oltu valmiit pelaa. Et siitä se kupletin juuni lähtee ja siinä me ei tänään onnistunut. Saipa on aika tyly ja inhottava vastustaja. Millainen sun mielestä se on? Saipa oli sit siis niinku semmonen, niinku, Saipa on fyysisesti kova joukkue ja meidän olisi täytynyt liikkeellä lähteä niinku viemään sitä peliä, niin me tyydyttiin siihen, että me ruvetaan kamppailemaan ja ei me kamppailupelaamisessa pärjätä, vaan liikkeessä me pärjätään. Ja silloin me pelattiin sitä peliä Saipa aseilla ja sen takia Saipa voitti tämän pelin. Tänään oli semmoinen peli, missä hakattiin nilkoilla ja muuta. Vaikuttiko se joihinkin pelaajiin? En mä usko, onhan tässä nyt ennemminkin ollut kovia pelejä. Että ei, niin kuin mä sanoin, niin tänään me ei saatu parasta irti ja meidän on mietittävä, että miksei me saatu parasta irti. Mitä mieltä tuossa toisen erään loppuun tuli aika paljon penalteja, niin mikä sun näkemys oli? No niitä tuli ja siinä oli tunteen kummanen ja me saatiin sitä 5-3 ja meidän on sitä 5-3 rankasta. Että se on se ensimmäinen tuntemus siitä. Eli mikä sun mielipide tuomarin toimintaa? En mä nyt tuomareita lähde haukkuun näin huono pelin jälkeen. Kyllä meidän kannattaa miettiä sitä, että mitä me itse tehtiin ja mihinkä me oltiin itse valmiit tuolla. Mutta kyllä se on niinku, meistä lähtee kaikki. Sandeli, onko huomenna tai IFK:ta vastaan mukana? En osaa sanoa vielä, on siis kylmässä. Okei. Okay. Onko näitä muita uhkoja odotettavissa, niin mennään tässä. Mennään sinä ei pelaa. Okei. Okay. Pelaatko nämä nuoret vaan huomioon?